Tervetuloa seuraamaan minun ensimmäistä YouTube-videota. Minä tosiaan alan tekemään YouTube-videoita, tai ainakin yrittää tekemään, katsotaan miten menee. Joo, ja jos te justiin tykkäätte tämmöisistä videoista, tämmöisistä tier list-videoista tai ihan mistä vaan, niin laittakaa peukkua. Ja jos justiin kommentoisitte kommenttikenttään, että mistä videosta voisin alkaa tekemään videota, niin voisin sitten tehdä siitä. Voisin tehdä sitten siitä aiheesta video yrittää tehdä. Joo, mutta ei siinä mitään. Aloitetaanpa tästä ensimmäinen video lähtee. Justi SM Liiga tier list. Eli ensimmäinen kategoria on lemppari, toinen on hyvä, sitten keskellä on ok, sitten toiseksi alin on en tykkää ja sitten vihaan on viimeinen. Juu, tästä lähtee. Ensimmäinen joukko on Pelikans, Lahden Pelikans. Lahden Pelikans on näyttäytynyt aina semmoisella vahvana joukkueena. Viime kautena pääsi toiseksi, otti hopean, eli hopeasian tai hopeamitalin kuitenkin, niin otti hopeamitalin kaulaan, teki hyvän pelin, mutta ei ihan riittänyt vinaaliin ei riittänyt ihan, minä selitän nyt aivan omia, siis ei riittänyt voittoon, ei riittänyt mestaruuteen, niin Pelikansista tykkää. On kova joukkue. Tykkään. Kyllä minä tykkään. Pelikans on kova jengi. Todella kova. Että saa nähdä miten käypii niin Pelikansin kausi tällä kaudella, tai ensi kaudella kuitenkin. Niin miten menee, että pääseekö kuinka pitkälle ja näin. Mutta todella kova joukkue. Laitetaan Pelikanssi hyvä. Todella kova. Tykkään. Seuraavaksi on Vaasan Sport. Vaasan Sport on semmonen aika laimea jengi. En tykkää. Siis en mistään nimestä tykkää. Sport on aika laimea. Siis oikeasti semmonen minun mielestä aika turha joukkue. Siis en me tykkää. Siis mie en muista, että onko Sportilla ollut milloin viimeksi hyviä kausia niin liigassa. Mie en siis muista. Viime kautena ei ollut mikään hyvä, sen minä muistan kyllä. Mutta Sportti ei ole mikään hyvä jengi minun mielestä. En tykkää. Siis ei vaan jotenkin. En syty. En siis syty yhtään. En syty. Että laitetaan Vaasan Sportti en tykkää. Sportti on vähän semmonen en tykkää kyllä. Jotenkin aivan turha. Ei saa mitään aikaa muutenkaan liigassa ja näin poispäin. En syty yhtä. En syty. Seuraavaksi on Tampereen Tappara. Ai, nyt tuli kova jengi. Tapparahan, sanotaanko, että mulla on ehkä Tapparaa kohtaan viharakkaussuhde. Silleen, että minä siis tykkään Tapparasta, on aivan helkatin kova. Ja olin siis todella kova joukkue. Oikeasti kolme kertaa voittanut mestaruuden putkeen. Toivottavasti minä toivon, että ei voita 4 vuotta putkeen. Se menisi jollekin muulle SM Liigan joukkueelle. Tappara on todella kova joukkue. Mutta minusta tuntuu, että Tapparalla on nyt pelaajoita vissi lähtenyt justiin, että jotenkin tuntuu, että en usko, että voittaa 4 vuotta, mutta kun Tapparan tuntien, niin en yhtään ihmettelisi, vaikka voittaisi 4 vuoden putkeen. Tappara aivan niinkö, silloin joukkue on ollut aivan niinkö, 1. Tällä hetkellähän Tappara on tietenkin
koska se on mestaruuden voittanut, niin tällä hetkellähän se on SM-liiga varmasti kovin joukkue, kuitenkin voitti mestaruuden ja näin poispäin. Että mulla on niin semmoinen viharakkaussuhde. Että mie en vihaa, en mie vihaa sitä. Enkä kyllä, mä tykkään siitä. Siis se on jotenkin ihan hyvä joukkue, että vaan helkatin kova, todella kova. Siis mie laitan sen tykkään. Siis että hyvä. On kyllä, siis se on hyvä joukkue. Ei mene lemppareihin, mutta siis hyvä. Kuitenkin hyvä joukkue. Sitten Hämeenlinnan HPK. Hämeenlinnan pallokerho. Jaa, mitäs kastiin laitettaisiin HPK? No HPKsta hienot pelipaidat, sanotaan se. Ja minusta HPK on semmonen, mitenkö minä nyt sen kuvailisin, semmonen aika, en vihaa HPKta, siis minusta HPK on ihan ok jengi. Minä en muista nyt ihan tarkalleen, miten HPK:n kausi meni viime kaudella. Minä en sitä siis muista yhtään, enkä muista ketä pelaajia siellä pelasi nimeltään. Mulla on todella huono nimi musta niin näiden pelaajien suhteen. Näin poispäin. Ja joistakin joukkoista saa tietenkin justiin tiedänkin joitakin pelaajia, mutta kaikkia en välttämättä tiedä. Että kommentoikaa just alas, että ketä pelaajia, jos tiedätte, että niin HPKstakin näin poispäin, niin jos tiedätte pelaajoita, niin kommentoikaa alas, kun mulla on niin huono muisti näiden kanssa, että ei oikein kulje muisti. Mutta HPK menee se menee ok. En vihaa. Eikä ole mikään ykköskasti, mutta ihan ok. Ihan ok. Toivottavasti niin HPK pääsisi niin silleen kuitenkin silleen, että hyvin pelasi ensi kauden, niin pelaisi hyvin. Mutta kunhan ei mestaruutta voita, koska mie tiedän jo, kelle mie haluan sen mestaruuden. Toivottavasti, mutta siihen ei mennä vielä. Mutta HPK ihan ok joukko. Sitten Saipa. Ei. Saipa on semmonen joukko justi, että se on aivan niinkö, en tykkää yhtä. Siis aivan niinkö, ei vaan jotenkin, ei iske, menisin sanoa HPK, kun siis Saipa ei iske millään tavalla omaan kohdalla, ei siis millään tavalla. En tykkää yhtään. Viime kausi ei mennyt Saipalla kyllä mitenkään hyvin. Sen minä muistan, ei mennyt. Nythän ne voitti tietenkin sen pitsiturnauksen. Mutta en tykkää jotenkin. Ei vaan jotenkin tykkää. En tykkää. Eikä ole semmosia pelaajia, joita vanittaisin tai tälleen. Enkä kyllä muista Saipastakaan, ketä pelaajia siellä pelasi, mutta nimiltä ei se nyt en saa päähän, mutta ei vaan, en tykkää. Me laitan siihen, en tykkää. TPS. Kova joukkue. Kyllä siis tykkään TPS:stä, siis silleen, että ihan hyvä joukkue. En nyt muista tästäkään joukkueesta, ketä siellä pelasi. Mulla on siis huono nyt niin mie en saa päähän. En muista, kun yrittää miettiä, en muista. Siis jotenkin ei voi jää nyt pelaajat mieleen nyt. Mutta siis on ihan hyvä joukkue. Miten mä sen kuvailisin? Ihan hyvä joukkue, ei ole huono yhtään. Viime kausi, en muista nyt viime kaudesta, miten meni TPS:lle. Mie nyt muista.
ihan tarkalleen, mutta ei se ainakaan viimeisen ollut, kyllä ainakaan muistaakseni. No kuitenkin, kertokaa kommenteissa, miten meni TPS:llä viime kausi, kun mie muista. Mutta kuitenkin näin poispäin. Tai voinhan me itekin käydä sen totta kai vilkaisemassa kuitenkin jossain vaiheessa, mutta kuitenkin niin TPS en vihaa. Minusta ihan hyvä. Laitamaan laitamaan ok. Se on se mun keskikastia. Niinku ok. Laitetaan ok. Se on ihan ok. Hyvä. En vihaa, enkä tykkääkään, mutta ihan ok. Ihan ok. Sitten Porin Ässät. Mihin menee Porin Ässät? Porin Ässät menee semmoiseen joukkueeseen, että en vihaa kyllä tätäkään. Ihan ok tämäkin. En siis ihan okei. Otoppa nytten. Ässissähän muistaakseni pelasti. Pelasko Ässissä nyt Jesse Joensuu? Muistanko oikein? Pelasi. Kommentokaa, pelasi, kun pelasihan se tietenkin, eikö pelannutkin? Pelasi. Kyllä se muistaakseni pelasi Ässissä, mutta sehän ei vissi enää pelaa Ässissä. Joten se oli hyvä, sille varmasti hyvä kapteeni ja näin poispäin. Mutta ihan hyvä. Ihan hyvä on näissä, että ei vihaa, en vihaa ollenkaan ja tälleen, että jotenkin ei oikein kuitenkaan. En vihaa tätä. Ihan hyvä joukko, ihan hyvä. Laitetaan Ässät kans ok siellä. Ihan ok. Sitten Ilves. Tykkään Ilveksestä. Ilveksellä on kans kovaa jengiä tälle ja mie toivon itse asiassa, että tämä kausi mikä lähtee tästä, niin mie toivon, että Ilves pääsisi pitkälle kuitenkin. Vaikka ei ykköskastia olekaan joukkueena, mutta kyllä mie toivon, että Ilves pääsisi sinne kovin. Mutta toisaalta mie toivon, että 2 tamperelaista tiputettaisiin, Tappara ja Ilves, niin olisi kaikki hyvin. Tappara, kun saataisiin vielä tiputettua, niin olisi hyvä asia. Mutta kyllä minä Ilveksestä tykkään. Se on ihan hyvä joukko silleen. Ihan hyvä. Todella kovaa joukko. Että kyllä minä en yhtään ihmettelisi, vaikka voittaisi jonakin vuonna mestaruuden tässä, mutta toivottavasti se kuitenkaan ole vielä tämä kausi, mutta tietenkin jos pitäisi 2 valita, että kumpi mieluummin, Tappara vai Ilves, niin kyllä Ilvekselle mieluummin antaisi mestaruuden kuin Tapparalle, koska se olisi Tapparalle 4. mestaruus, joten kyllä me laitaan Ilveksen tuohon hyvään listaan, tai hyvään kategoriaan. Kyllä me tykkään Ilveksestä. Sitten tulee Jukurit on aina ollut semmoinen joukkue, josta minä en ole tykännyt. Siis minä vaan jostakin syystä tykännyt, vaikkakin pääsi aika hyvin pitkälle. Pudotuspeleihin pääsi viime kaudella ja se on jo niin hyvä saavutus tälle, että kyllä me siinä mielessä niin Jukurit, siinä mielessä se oli kyllä todella kova ja näin. Että en vihaa, tai niin, en vihaa Jukureita. Laitetaan Jukurit tuohon en tykkää osioon kuitenkin. Siis en vihaa sitä, mutta ei ole mikään ykköskasti, mutta ihan en tykkää jotenkin. Ei vaan, vaikka se pääsikin viime kaudella pitkä, mutta ei vaan jotenkin, ei vaan syty. Mie en vaan syty jostakin syystä. Mie en tiedä mikä siinä on. Ei vaan syty. Joo, mutta
seuraava onkin heti Jyppi menee suoraan vihaan, en tykkää, en ole ikinä tykännyt, siis jos aivan hirveä joukko, sanotaanko suoraan. Siis en tykkää yhtään. Siis en tykkää. En tykkää yhtään. Viime kausi Jypillä minusta meni aika heikosti justiin. Ei jotenkin, en vaan tykkää. Ei ole semmosia pelaajia, joita kattosin ylöspäin. Ja näin, mutta ei jotenkin, ei vaan, en tykkää. Mutta ainoa asia, minkä Jyppi teki oikein, niin heitti Severi Lahtisen pois joukkueesta. Koska no kaikki varmaan tietää, mitä Severi Lahtinen teki, että sitä ei varmaan tarvitse tässä minun mainosta, mutta kuitenkin. Sanotaanko näin, että rikoksen, mutta kuitenkin. Niin se oli hyvä asia. Muuten Jyppi, en tykkää. Siis en yhtään. Minä vihaan yli kaiken tällä hetkellä. Ei vaan jotenkin, ei vaan syty. Eikä ole logokaan semmonen sytyttävä. Ei, missään nimessä, ei. En tykkää. En siis yhtä. Joten Jyppi menee viha-osioon. Sitten Kalpa. Kalpa on ihan hyvä. Itse asiassa todella hyvä joukkue. Kalpa viime vuonna pääsi justiin 4. Kärpäthän voitti sen bronssin. Mutta Kalpa on ihan hyvä joukkue. Itse mä oon alkanut tykkään Kalpasta. Kalpa on kova. Todella kova. Siis oikeasti. Kalpa on hyvä. Kalpa on näyttänyt, että niistä on johonkin. Ja saa nähdä, miten Kalpan peli lähtee kulkemaan seuraavalla kaudella. Joo, tykkään Kalpasta. Todella hyvä. Sitten Kiekko Espoo, joo. Kiekko Espoo, eli toisin sanoen entinen Espoon Blues. Mutta kuitenkin Kiekko Espoo, en ole kyllä ikinä siis ei jotenkin, en tiedä, miten mä tätä kuvailisin? Mulla ei oikein ole mitään, ei ole hyvää joukkue, eikä lemppareissa, enkä vihaa. Mutta se on semmonen niin keskikasti. Ihan ok. Mien oikein nyt, ihan ok, sanotaanko tälleen. Mien nyt muista ihan täsmälleen, että kanskaan enkä varmasti tiedä ketään pelaajaa, jos siellä pelasi. Mutta kuitenkin. Mutta saa nähdä, miten Kiekko Espoo lähtee tästä liikkeelle. Kun liiga tässä alkaa, niin katsotaan miten lähtee liikkeelle. Että laitetaan ihan ok. Se on ihan ok. En vihaa sitä. Ihan ok. Sitten KK. KK on hyvä jengi. Tykkään. Siis ihan ok hyvä. Mutta minä muistan nyt miten se pelasi. Mä en nyt jos mä väärin muista, niin oli vissi aika heikko kausi viime kausi. Jos muistan oikein. Justiin. Mutta KK, hienot pelipojat, tykkään KK:n pelipojasta. Tykkään itse. Todella hienot pelipojat näin. Musta oranssi minusta sopii todella hyvin yhteen. Siis oikeasti musta ja oranssi on todella hyvä yhdistelmä. Joukkojen pelipaitojen väriksi oikeasti. Niin, mutta laitetaan KK semmoinen keskikastiin, eli OK. En vihaa sitä, eikä mikään ykköskasti, eli ei ole mikään lempparijoukkoja, mutta
ihan hyvä. Saa nähdä, miten KK:nkin kausi lähtee tästä kulkemaan. Ja nytten keltaa musta Oulun Kärpät, keltaa musta Oulun Kärpät. Ja tässä on se minun inho, ei oikeasti, kun lempparijoukkue. Se kun sanoo, totta kai Kärpät nyt menee inhokkiin, totta kai. Ei tietenkään. Kärpät nousee ehdottomasti minun lempparijoukkueeni. Mä oon aina tykännyt Kärpistä siitä lähtien, kun on alkanut liikaa seuraamaan. Niin Kärpät on ollut se ykkösjoukkue ja aina ja tulee olemaan. Kärpät on aina kova ja toivottavasti Kärpät pääsee ja pelaa nyt paremmin kuin viime kausi. Viime kausikin oli hyvä. Pääsi kolmaksi, voitti pronssin, se on jo kova kanssa. Mutta nyt, jos ne nostais vähän pelitasoa vielä just ylemmäs ja pelaisi hyvin ja näin, pääsisi pudotuspelleen ja näin, niin minä toivon oikeasti, että Kärpät voittaisi mestaruuden. Tuskin, mutta jotenkin minusta tuntuu, että ei. Mutta mä toivon silti todella kovasti, että Kärpät nousee finaaleihin ja pääsee voittamaan sen mestaruuden. Olisi kiva käydä katsomassa taas justin syksyä. Käyn varmasti katsomassa kärppäpelejä ja olen käynytkin katsomassa kärppäpelejä. Viime kaudellakin kävin katsomassa muutaman ja oli hyvää meininkiä ja näin. Kyllä Kärpät on minun ykkösjoukko ja lempparijoukko. Todella kova joukkue. Ehdottomasti menee lempparijoukkueeseen. Toivottavasti Kärpillä menee hyvin ensi kausi. No niin, seuraavaksi on Rauman Lukko. Rauman Lukko on minusta hyvä joukko. On ihan ok, hyvä. Tai hyvä. Ja kuitenkin en vihaa. Jotenkin minä en muista taaskaan, että miten Lukon kausi meni viime kautena. Mutta jotenkin saa nähdä, miten menee nyt tuleva kausi. Mutta ihan hyvä joukkue. Siis ihan hyvä joukkue. Tykkään ihan ok. Hyvä. Laitetaan semmonen ihan ok. En vihaa enkä. Niin hyvä joukkue. Sitten viimeinen joukkue on Helsingin IFK. Helsingin IFK tykkään. Todella hyvä joukkue, varmasti kovia pelaajia. Ja minä haluaisin käydä katsomassa oikeasti Oulussa vaikka Kärpät IFK-peliin. Se olisi kova varmasti, että IFKn kausi viime kautena. En muista kyllä sitäkään. Ei jotenkin, mulla ei viime kausi nyt osaa päähän. Muistan vaan siis tietenkin sen, että Tappara voitti mestaruuden. Ja peli kanssa tuli toiseksi ja Kärpät tuli kolmanneksi ja Kalpa tuli neljänneksi. Juu. Ne muista. Minä en kyllä muistaa yhtä. Mutta IFK on hyvä joukkue. Ei ole lempparikastia, mutta hyvä joukkue. Todella hyvä ja varmasti hyviä pelaajia. Saa nähdä, miten menee tuleva kausi, kun tulee tässä, niin miten menee liigassa IFK-pelit ja näin. Kyllä tykkään joukkueesta. Tykkään. No niin, tässä se olisi. Tässä on minun SM-liiga tier list. Lemppareihin tosiaan meni Kärpät. Hyvää meni Pelikans, Tappara, Ilves, Kalpa ja IFK. Ihan niin keskikastiin meni HPK, TPS, Lukko, Ässät
Kiekko, Espoo ja KK. Ja sitten en tykkää -osio meni Sport, Jukurit, Saipa ja vihaan -osio meni vain yksi joukko ja se on Jyppi. En ole Jypistä ikinä tykännyt. Ja Kärpät on ollut aina se ykkönen, ja tulee olemaankin todella kauan. Niin kauan kuin liikaa seuraa, niin Kärpät on se ykköskasti. Joo, mutta tämmönen tierlist-video. Jos tykkäsit videosta, niin laita tosiaan likeä sinne. Ja jos et ole vielä tilannut minun kanavaa, niin tilaa se sieltä alhaalta. Ja se merkittää mulle erittäin paljon, jos tilaisit minun YouTube-kanavan. Ja kommentoikaa alas, mitä voisin tehdä seuraavaksi. Mitä videoita voisin tehdä. Joo, mutta ei tässä mitään. Minä palaan kohta puolin valmistua työjuttuihin ja ei muuta kuin nähdään ensi videolla. Se oli Jontte Vlogs täällä, terve, ja ensi videon pariin se on moi moi.